tilanteessa mä ajattelen, että mitä on nähnyt, niin tämä hoitaa lukenut lomakkeita, kun yleensä Friedi pakenee se yli 5 metriä. Niin se oli aika sillä, että sitten täällä tärähtikin siitä, että ei sitä useamman tukkaan. Että ei sit näin mä hirveästi pakettele. Se vetää se ihan suoraan niinku sitten. Pitäis nähdä. Hyi. Jo. Ja mä oon, jos mä oon oikein käsittänyt niin kun se Maahan. Kiukkuriasa. Pisseilee. Ei oo pissejä kuule suoraan. Yllättävää oli vaan ja ainoastaan se, että Pepe ei pudottanut tyynyä sillä niin kuin se pissaa. Sittenhän sillä on ollut kans, mä en sitäkään muista sitä kennelnimeä. Ja mä oon niinku itsekseni miettinyt, että kun rotuyhdistyksenä periaatteessa, kun nykyään pitää olla se kasvattajakurssi. Ja saadakseen kasvattaja... Saadakseen kasvattajanimen, niin rotuyhdistyksenä pitää puoltaa sitä.